Usein mietin, että Tuirassa eletty lapsuus on kannatellut minua tähän saakka. Leikki, värit, hajut, ihmiset. Sain kasvaa vapaasti nurkissa ja pihoilla pyörien ja ihmisiä katselleen. Yhtä aikaa turvassa ja seikkailussa. Ennen kaikkea olin rakastettu lapsi, oli me molemmat, verjasisko ja minä. Äiti oli pikkupojan maailmani tärkein ihminen pitkään. Ikävöin häntä aina, kun hän ei ollut lähellä.